Moikka taas kaikille ja tässä videossa Elli löytyy kanavalta Elli Laine ja sitten me tässä leikitään tyhmiä eli kompitaan ympäri huonetta ja kosketetaan melkein päällämme kattoa eli nyt tule töihin. Ai rommit. No, töihin. No niin nyt se. Ei, no, ei, rupea palauttamaan meidän talouden. No niin, työvaatteet päälle, niin heti paikalle. Heti paikalle ja vaatteet päälle. No niin, lähdetään töihin. Odotas, kun minä spawnaan tästä VIP-auton limusiini. Tässä on meille limusiini. Tulee se limusiini. Limusiini odottaa. Valkoinen väri. Limusiini odottaa. Näin. Hän meni takapenkille. Selvä. Ja näitä täytyisi mennä valitsemaan meillä työ. Ja mä oon jo valinnut. Se on ihan varmasti lastenhoito. Tai koulu. No ehkä mä menen kouluun. Mä oon teacher. Joo, hän menee varmaan kauppaan. No niin, mulla on yksi temppu. Okei, mä oon. Eli. Se on mihin se limusiini meni tuolla. Mitä se on? Jotain. Sulka! Minä olen täällä no homework. En mä tiedä mitä se tarkoittaa. Ihan sama hehe. En English. Blablabla. En minä halua. Mä haluan englannin luokkaa yleille. Kirjoitiksi mä haluan matematiikan luokka. Matskun luokka. Matematiikka. Kolme. Mitä sinulla kolme? Neljä. Plus neljä. Missä se yhteisömerkki? Ei vieläkään. Eikö oliko se tosta nollasta? Joo. On 8. No, paitsi että mun täytyy 4 + 4. On yhtä suuri kuin tästä koulusta. Täytyisi olla oppilaita täällä. Ei näy oppilaan oppilasta. Kai me sitten tässä lehteä luetaan. On jotain kiinnostavaa tässä lehdessä. Ei näy oppilaita. No taisi tää koulupäivä loppua yhteen. Ja bye bye. Heippa, minä vaihdan työpaikka. Hetkinen.
muhriini on paljon parempi. Jos. Kuka tuolla? En ihan sama. Minä menen nyt tänne kauppaan töihin. Tai oikeastaan en tule. Vaan minä en tule kauppaan töihin. Vaan minä ostan täältä vähän kamaa. Noin. Jätskiä. Pari. Ei kun en minä halua jätskiä. Minä haluan pizzaa. Pizza. Ei kun pizzaa. Mä haluan pizzaa. Ja sitten Coca-Colaa. Noin. Habansku omena. Ketoinen omena. Sitten minä otan vähän vettä. Otetaan vähän kaikenlaista. Noin. Oho, vähän väärä paikka. Joo, tuosta vielä. Tui. Tuo ja tuo. Noin. Mitä maksaa? Mitä maksaa? Mitä maksaa? Mitä maksaa? Mitä maksaa? Tuosta lukee siis niinku mitä maksaa. 19. Sitten minä lähden tästä. Ai toi tyyppi. Toi tyyppi tossa oli siellä. Tuolla paikassa happy birthday. Ai täällä on hautausmaa. Mä taidan kokeilla vähän hautausmaata. En minä haluakaan. Minä en halua kuolla vielä. Meega ja nämä mun ostokset. Ja täytyisi varmaan vaihtaa työtä, kun ei ole oppilaita tuolla koulussa ollenkaan. Niin minä menen tästä kotiin. Joku ryösti mut. No, en adoptoi. No! No! En adoptoi. Ketään mä en aio. En aio adoptoidakaan. Kuka täällä on käynyt mut ryöstämään? Tämä lapsi ei lähde näköjään minnekään, mutta vaivaa minä bännäsin. Mutta ihan sama. Eli minä menen nyt tänne. Ei menekään. Mä haluan syödä mun ruuat. Minun ostokseni tulivat tänne kotiin ja noin. Missä mun jääkaappi onkaan? Ai siellä. Ja oho, pannariikin on täällä, mutta minä en ostanut sitä, niin varmaan oli sitä. Noin. Nam. Nyt mä voisin mennä töihin jonnekin. Mä en oikein tiedä, minne menisin töihin. Mä voisin olla vaikka kokki. Mä oon kokki. Mä oon hyvä kokkaaja, kun mä oon kokki. Kokki minä olen. Kokki minä olen. Minä olen kokki. Minä olen kokki. Sitten minä lähden töihin, kun mulla oli heti työvuoro. Vähän outo.
sitten varmaan mun täytyy mennä hakemaan mun sisko, eli Elli. Ja ei, ei pitänyt. Minä lähden sitten tälleen. Noin. Hän melkein tuli mun kyytiin. Hehehe, mä menin varmaan punaiselle päin. Mutta ei, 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 ei. Minä olisin vaikka kokki täällä. Mä oon kokki täällä. Mä parkkeeraan vähän hassusti, mutta älkää välittäkö. Pikkasen hassusti varmaan parkkeeraan, mutta en minä osaa parkkeeraa. En minä osaa. En minä osaa, mutta älä luulekaan ajomas. Minun autolla. Mä oon täällä Jeffy. Miten minä pääsin siihen autoon? Näin. Ei kun minä haluan toi. Minä olen tämä nyt. Ei minä olekään kökki, kun minä olen tämmönen. Minä haluan mennä tänne. No nyt ollaan käyty siivoamassa. Kotia päin mennään. Ai ei ollutko, koti ei ollutko täällä. Ja mä keksin yhden hauskan asian. No niin. Höblä! Ja sitten minä menen skeittilaudalla. Ja 3, 5. Noin. Bumba bambue, bumba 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 bambue. Täällä minun koti on. Bumba bambue, bumba bambue. Noin. Missäs mun sisko on? Piileskellyt. Sisko. Mä katson, onks hän vielä tässä. Tiina Maija yksi. Ei näy. Selvä. Eli hänen video taisi loppua. Joo. Hänen video loppuu ja me voitais ehkä vielä pelata jotain. Esimerkiksi tätä Rage Runneri. Eli mä pelaan nyt tätä, kun toi mun sisko lähti yhtäkkiä jonnekin kaukaiselteen. Ja jos hän soittaa, niin älkää välittäkö, jos mun video loppuu. Niin, älkää sitten välittäkö siitä, jos video loppuu. Kun sitten tää ehkä loppuu tila tai sitten jotain semmoista, mutta mä silti julkaisen tämän videon ihan, että en niinku aloita varmaan alusta. Ihan varman ajan aloita alusta. Höblää! Ei! Miksi minä pysähdyin tuolle? En minä halua pelata tätä hokkoa. Älä pelaa jos rahoit. Mitä tarkoittaa? Helposti niin. En minä tiedä mitä se tarkoittaa. Mutta sitten seuraavalla videolla olisi tätä peliä, eli Frogen World. Eli ja nyt tässä on niinku pentuja.
sitten tätä Dragon's Life ehkä. Niin tätä erää se olisi. Moikka!